moi moi! Vaikka tässä kauheasti tulee niinku touhuttua kaikkea, niin jotenkin on edelleen semmonen ihme jumi päällä. En tiedä, mistä se johtuu. Tai no, tiedän mä ehkä, mutta mä en sinällään lähde nyt tässä niitä syitä avaamaan. Mutta kuitenkin, niin tuntuu, että mitään semmoista järkevää uutta niin kun ei saa aikaiseksi, mihinkään ihmeelliseen ei jaksa keskittyä, josta tulee vaan tehtyä semmoista helppoa ja yksinkertaista. Ja niinpä, taas vaihteeksi yksi kappale revontulihuiveja. Tää on siis tätä Alizen, mikäs tää nyt on, Angora Gold Simliä, eli siis mohairia. Ja sitten täällä on vähän tommoista kimalletta seassa. Tästä ei tule ihan sen kokosta revontulta, mikä toi malli on. Tää jää yhtä mallikertaa vajaaksi, mutta tää toimii tosi kivasti. Esimerkiksi sit niinku kaulahuivina, kun mä itse käytän tot isoa revontulta hartiahuivina. Niin tää toimii sit niinku ihan kivasti kaulahuivina, kun tää on niin pehmeä ton ohuen mohairin ansiosta. Mut niinku nää on sellaisia ihania helppoja, no voisko sanoa välitöitä. Mut kuitenkin, että tää tulee silleen telkkariin kattellessa silleen mukavasti. Niin, tällainen tässä taas valmistuu. Et jotain valmistuu, ei mitään uutta ja ihmeellistä, mut jotain tällaista. Sanotaanko helppoa ja nopeeta, että sit nää pitäisi vaan pingottaa. Ja valokuvailla sit vähän paremmin, kun ne on pingotettu. Mutta tota, onpahan taas yksi huivi valmis, eiköhän tällekin ottaja sitten löydy. Mut hei, tämmönen lyhyt ytimekäs video tälle päivälle. Jatketaan huomenna juttua. Hei parallaan.